Maukas. Team Tim Maukas. Niin, aivan. On EVK-liigassa. Onks meillä monta lähtöä ennen talvea? On. Kolme. Kolme lähtöä. Huomäki siinä kokeilee vähän, että... Ja Noormarkku pyörähtää tuolla. Pahaa paikkaa tuo pyörähdys oli, mutta nyt tekee espoolaisille sitä hyvää tuon kärkipaikkaan. Siellä Kauhajoella on kakkospaikka ja jos ajatellaan kokonaistilannetta Kauhajoki-Espoo-tilanne, niin kyllä se vähän mutkiutuu. Konnevesi kolmantena tuonne jokin nelospaikalla. Renttu Racing vitospaikalla ja nyt saas nähdä, nyt saattaa sitten kyllä tulla jotakin. Ei kyllä siellä tuonne joilla tuli edellä tuo Jarno mieleen ja se oli viisas valinta tässä vaiheessa. Eli kolmas paikka vaihtuu, Konnevesi on nousteena kolmanneksi. Ja nyt Suonenjoki jälleen kuittaa, nousee se alakaarteessa kolmospaikalle takaisin. Näin Konnevesi tipahtaa neloseksi ja Noormarkkulaisilla jälleen ilma voimoja. Sinä hallitsemme asiaa. Kiitos. Espoolle 7. Nyt mä vasta tajun.